pero tomando medicina de gusano, por lo que vio dormir en el sofá. Kirsten, onko sinulla ja sillä adonismaisella talonmiehellä kenties jotain vilunkipeliä? Hector! Ei Hector! Ei tietenkään! En voisi pettää sinua. Älä viitsi valehdella. Et kai kuvittele, etten ole huomannut, kun tuijotat hänen hikisiä väriseviä lihaksiaan, kun hän hoitelee puutarhaamme. Mutta Hector! En voi kieltää, etteikö Johnilla ole aivan ihana vartalo, mutta ei! En ole pettänyt sinua, uskothan minua! Kumpa voisin uskoa sinua. Mutta muistimenetykseni jälkeen en ole voinut luottaa kehenkään. Kirsten, en kestä enää. Minun on pakko saada kertoa ja julistaa maailman rakkauteni sinuun. John! Hector! John! Kirsten! Hector! John! Kirsten! John! Kuinka voit tehdä tämän minulle? Pelastin sinut katuojasta. Ja nyt tiedän miksi. Hector, olen kaksoisveljesi. Mitä? Mahdotonta! Älä herjaa kadonneen kaksoisveljeni muistoa, tai tapan sinut. Lopettakaa! En kestä enää! Minä olen kaksoisveljesi, Hector! Mitä? Eihän se ole mahdollista. Kasvoin orpokodissa Bangladesissa ja jaksoin kaikki nämä vuodet vain sen takia, että saisin kostaa sinulle, Hector. Olet siis veljeni. Mutta mehän juuri... Aivan. Me juuri, rakas veljeni. Mutta mehän juuri... pelasimme suomirokkia lautapeliä vähissä vaatteissa. En kestä enää. Otan moottoripyöräni, kasvatan parran ja pakenen vuorille. Oi John, näytä porasia. Miten se toimii? El